Good evening, everyone. Hyvää iltaa kaikki. What a beautiful evening God has given us for this final service. Miten kauniin illan Jumala onkaan antanut meille tätä loppukokousta varten. He has cleared the heavens. Hän on kirkastanut taivaat. And given us a beautiful time to worship God. Antanut meille suuremmoisen hetken palvella Herraa. May his peace rest upon this multitude of people. Levätköön hänen rauhansa tämän ihmisjoukon yllä. And if you are not saved, ja jos et ole pelastettu, may this be the occasion of your new birth in Jesus Christ. Olkoon tämä tilaisuus se, jossa sinä koet uudesti syntymisen Kristuksessa. For that is the purpose of this crusade. Sillä se on tämän ristiretkemme tarkoitus. Shall we pray? Rukoilemme. Our Father in heaven, Isämme taivaassa, let thy peace rest upon this great service. Anna sinun henkesi levätä tämän suuren hetken yllä. Let thy presence fill us as we speak. Anna läsnäolosi täyttää meidät, kun puhumme. Show thy power tonight. Osoita voimasi tänä iltana. And cause every sinner to accept Christ. Ja vaikuta, että jokainen syntinen vastaanottaa Kristuksen. This is our prayer. Tämä on meidän rukouksemme. Speak through us to this people. Puhu kauttamme näille ihmisille. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. I wish to express the joy that has been ours to minister among you in Finland. Haluan ilmaista iloni siitä, että olen saanut palvella sanassa teitä Suomessa. We will take fond memories with us from this meeting. Viemme rakkaat muistot mukanamme tästä kokouksesta. We will not forget you. Emme unohda teitä. And wherever we go throughout the world, ja minne tahansa menemmekin maailmaan, we shall bear the good tidings that the Finns want the gospel. Viemme hyvän sanoman mennessämme, että suomalaiset haluavat evankeliumia. In our travels throughout the world, matkoillamme kautta maailman, we have been privileged to labor with many Finnish missionaries. Meillä on ollut etuoikeus työskennellä monien suomalaisten lähetyssaarnaajien kanssa. And have found them among the very finest that we've ever met. Ja olemme löytäneet heissä aivan niitä parhaimpia, mitä olemme kohdanneet. May God bless Finland. Jumala siunatkoon Suomea. Because of her freedom to preach the gospel. Tämän vapauden vuoksi, että täällä voidaan julistaa evankeliumia. Because of her faith in God. Ja sen tähden, että täällä on uskoa Jumalaa. And because she does not keep the gospel for herself, but she sends her ambassadors throughout the world to preach that Jesus saves. Ja koska Suomi ei pidätä evankeliumia vain itselleen, vaan lähettää lähettiläänsä ympäri maailman kertomaan, että Jeesus pelastaa. Tonight I speak to you on the subject what it means to be saved. Tänä iltana puhun aiheesta mitä merkitsee olla pelastettu. I address myself particularly to you who do not know that you are right with God. Kohdistan sanani erikoisesti sinulle, joka et tiedä onko suhteesi Jumalaan kunnossa. Though this is a great stadium, vaikka tämä on suuri stadion, and you are far from me, ja olet kaukana minusta, you are very close to God. Olet hyvin lähellä Jumalaa. He is there as near as the words that you hear. Hän on yhtä lähellä kuin nämä sanat, jotka kuulet. So close yourself in with God now and ponder his truth. Sulkeudu siis ikään kuin kahden kesken Jumalan kanssa siellä
ja harkitse totuuden sanoja. Be honest with yourself tonight. Ole rehellinen itsellesi tänä iltana. And make a decision to follow Christ. Ja tee ratkaisu, että päätät seurata Kristusta. And wherever you are, ja missä sitten oletkin, when I have finished this lesson, kun olen päättänyt tämän hetken tuntini, I will ask you to make a decision for Christ. Aion pyytää, että sinä teet ratkaisusi Kristuksen puolelle. I will want to pray for you. Haluan rukoilla puolestasi. And I will ask you to show by your action tonight that you confess Christ. Ja aion pyytää, että teollasi osoitat tänä iltana tunnustavasi Kristuksen. Do that tonight. Tee se tänä iltana. What a great occasion to be born again. Mikä suuri mahdollisuus tulla uudesti syntyneeksi tänään. I spoke to a young gypsy man this afternoon. Puhuin iltapäivällä nuoren romaanipojan kanssa. I asked him to be here tonight. Pyysin häntä tulemaan tänne tänä iltana. To hear the message. Kuulemaan sanoman. And when I ask people to accept Christ, do it. Ja kun pyydän ihmisiä ottamaan Kristuksen vastaan, ota hänet vastaan. I believe he will. Hän ottaa, minä uskon niin. What does it mean to be saved? Mitä merkitsee olla pelastettu? The Bible says, Raamattu sanoo, this is a faithful saying, tämä on uskollinen sana, worthy of all acceptation, kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen, that Christ Jesus came into the world to save sinners, että Kristus Jeesus tuli maailmaan syntisiä pelastamaan. Has he saved you? Onko hän pelastanut sinut? You alone know. Sinä yksin sen tiedät. Jesus said, Jeesus sanoi, they that are whole need not a physician. Terveet eivät tarvitse parantajaa. But they that are sick. Vaan ne, jotka ovat sairaita. I came not to call the righteous, but sinners to repentance. En tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä parannukseen. I ask you, minä pyydän teitä, have you repented? Kysyä tässä asiassa, oletko tehnyt parannuksen? Only you know. Vain sinä sen tiedät. The angel said. Enkeli sanoi. Call his name Jesus. Anna hänelle nimeksi Jeesus. For he shall save, stress save, his people from their sins. Sillä hän on pelastava kansansa heidän synneistänsä. I say, has he saved you? Sanon, onko hän pelastanut sinut? Are you saved? Oletko pelastettu? The Bible says, Raamattu sanoo, God sent not his son into the world to condemn the world. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan maailmaa tuomitsemaan. But that the world through him might be saved. Vaan että maailma hänen kauttansa pelastuisi. I ask you, are you saved? Kysyn sinulta, oletko pelastettu? Or are you under condemnation by your sin? Vai oletko tuomion alla synneissäsi? God does not condemn you. Jumala ei tuomitse sinua. Jesus came not to condemn you. Jeesus ei tullut sinua tuomitsemaan. Jesus came that you might be saved. Jeesus tuli, että sinä voisit pelastua. Have you been saved through God's Son? Oletko pelastettu Jumalan pojan kautta? Tonight is your night. Tämä ilta on sinun iltasi. God foreordained this meeting today. Jumala etukäteen suunnitteli tämän kokouksen tälle illalle. You are not here by accident. Et sinä ole täällä sattumalta. You are here by divine appointment. Vaan olet täällä jumalallisen suunnitelman mukaan. You are drawn here by God's Spirit. Jumalan henki on vetänyt sinut tänne. He loved you enough to put in you a desire to be here. Hän rakasti sinua niin paljon, että pani sydämeesi halun tulla tänne. He sent me across this globe, this planet, to speak to you tonight. Ja hän lähetti minut tämän planeetan ylitse tulemaan tänne
puhumaan. God foreordained our meeting together here. Jumala suunnitteli etukäteen, että kohtaisimme tässä tilaisuudessa tänään. Tonight, heaven stands at attention. Tänä iltana taivas on kiinnittänyt huomionsa tähän. This is your hour to become a true believer in Jesus Christ. Tämä on sinun hetkesi, jolloin voit tulla tosi uskovaksi Jeesuksessa Kristuksessa. You have the key. Sinulla on avain. Turn the door and open it to Christ. Avaa ovi, avaa se Kristukselle. Let him save you tonight. Anna hänen pelastaa sinut tänä iltana. Let every person in this stadium go away from here tonight saying, now I know I am saved. Saakoon olla niin, että jokainen, joka lähtee täältä tänä iltana, voi sanoa, minä olen pelastettu. What does it mean to be saved? Mitä merkitsee olla pelastettu? First, it means to be born again. Ensiksi se merkitsee syntyä uudesti. To become a child of God. Se merkitsee Jumalan lapseksi tulemista. The Bible says, Raamattu sanoo, as many as receive Christ, to them he gives power to become the sons of God. Kaikille, jotka ottavat Kristuksen vastaan, heille hän antaa voiman tulla Jumalan lapsiksi. You cannot serve God and mammon. Et voi palvella Jumalaa ja mammonaa. You cannot serve God and Satan. Et voi palvella Jumalaa ja saatanaa. You are either a child of God, olet joko Jumalan lapsi, or a child of Satan, tai saatanan lapsi. One or the other. Jompi kumpi. Either a servant of God. Joko Jumalan palvelija. Or a subject of the devil. Tai sitten saatanan alamainen. God calls you tonight to become his child. Jumala kutsuu sinua tänä iltana tulemaan hänen lapsekseen. What a marvel that you can be born into the family of God by a miracle tonight in this stadium. Mikä ihmeinen asia, että tänä iltana tällä stadionilla sinä voit syntyä Jumalan perheeseen lapseksi. Have you been born again? Oletko sinä uudesti syntynyt? When? Milloin? Where? Ja missä? You might answer, I don't know for sure, Brother Osborne. Saattaisit vastata, en tiedä varmasti, veli Osborne. I think I am saved. Ajattelen, että olen pelastettu. I want to be saved. Ja haluan olla pelastettu. Well, I don't know exactly when I was born again. En tiedä tarkalleen, milloin uudesti synnyin. I am trying to be born again. Minä yritän olla uudesti syntynyt. My intentions are good. Minun aikomukseni ovat hyvät. I certainly am doing my best to be saved. Minä varmasti teen parhaani pelastuakseni. But I don't know as I could say exactly when and where I was converted. Mutta en voi sanoa tarkalleen missä ja milloin minä käännyin, pelastuin. Friends, hear me. Ystävät, kuulkaa minua. The tragedy in our so-called Christian cultured countries is murhenäytelmä meidän niin kutsutuissa kristityissä sivistysmaissa on that so many are church members or have religion but are not born again. On siinä, että niin monilla meidän seurakuntiemme jäsenillä on uskonto, mutta he eivät ole uudesti syntyneitä. You can join a church. Voit liittyä seurakuntaan. But you have to be born into the family of God. Mutta Jumalan perheeseen sinun täytyy syntyä. You can be born a Baptist. Sinä voit syntyä baptistina. Or born a Lutheran. Tai syntyä luterilaisena. But you have to be born again to become a Christian. Mutta tarvitset uudesti syntymisen ollaksesi kristitty. I ask you, have you been born the second time? Kysyn nyt, oletko syntynyt toisen kerran? To be saved means to be born again. Olla pelastettu merkitsee olla syntynyt uudesti. To have a second birth. Omistaa toinen syntymä. A spiritual birth. Hengellinen syntymä. Jesus said, Jeesus sanoi, you must be born again. Teidän täytyy uudesti syntyä. That which is born of the flesh is flesh. Se mikä on lihasta syntynyt on liha. But that which is born of the spirit is spirit. Mutta mikä hengestä on syntynyt, on henki. Have you had this second birth? Oletko sinä saanut tämän toisen syntymän? If not,
tonight is your birthday. Ellei, tänä iltana on sinun syntymäpäiväsi. But when I ask many people if they've been born again, kun kysyn monilta ihmisiltä, ovatko he uudesti syntyneitä, as I said, they explain, I don't know. Kuten sanoin, he selittävät, en tiedä. I want to be. Minä haluaisin. I hope I am. Toivon, että olen. Suppose I would ask you. Oletapa, että kysyisin. Are you married? Oletko avioliitossa? You would say, well, I don't know as I would say I'm married. Sanoisit, en nyt oikein tiedä, olenko naimisissa. Well, I want to be. Minä kyllä haluan olla. I think really that I'm married. Ja minä luulen todella, että minä olen avioliitossa. Well, yes, of course I'm trying to be married. Tietysti minä yritän olla avioliitossa. I'm doing my best. Minä teen parhaani. I don't know as I could say exactly when and where I was married. En nyt voi sanoa niin tarkoin, että missä ja milloin menin naimisiin. But we certainly have good intentions. We want to be. Mutta minulla on hyvät aikeet ja minä todella haluan sitä. That would sound strange, wouldn't it? Se kuulostaa oudolta, eikö niin? Friends, hear me. Ystävä, kuule minua. Conversion is as definite as marriage. Kääntymys on yhtä selvä kuin avioliitto. When you're married, you take another person in your life. Kun sinä menet naimisiin, otat toisen henkilön elämääsi. And when you're converted, you take another person in your life. Ja kun sinä tulet kääntymykseen, otat vastaan toisen henkilön elämääsi. That person is Jesus Christ. Ja se henkilö on Jeesus Kristus. That can happen to you tonight. Se voi tapahtua sinulle tänä iltana. It's a definite experience. Se on määrätty kokemus. I will give you the opportunity tonight. Minä haluan antaa sinulle tilaisuuden tänä iltana. In fact, that's the object of this meeting. Se on todellisuudessa tämän kokouksen tavoite. To give you an opportunity to take Christ in your life Anta as Savior. Sinulle tilaisuus vastaanottaa Kristus elämääsi vapahtajana. You tonight can become a child of God. Sinusta tänä iltana voi tulla Jumalan lapsi. By receiving Jesus. Kun otat vastaan Jeesuksen. He will give you his power. Hän antaa sinulle voimansa. To become a child of God. Tulla Jumalan lapseksi. What a marvel. Mikä ihme. That the King of Kings welcomes you into his family tonight. Että kuningasten kuningas lausuu sinut tervetulleeksi perheeseensä tänä iltana. That's what it means to be born again. Sitä merkitsee olla uudesti syntynyt. It's happened to people all over the world. Se on tapahtunut ihmisille kautta maailman. And wherever I have journeyed in almost 50 countries to ja preach the gospel. Missä tahansa olen matkustanut maailmassa lähes 50 maassa evankeliumin kerran. I have observed that when people are born again. Olen pannut merkille, että kun ihmiset uudesti syntyvät. When they receive Christ. Kun he ottavat vastaan Kristuksen. They all act the same. He kaikki käyttäytyvät samoin. What a transformation when Christ comes in and lives in you. Mikä muutos, kun Kristus tulee sydämeesi ja elää sinussa. To be saved means to be born again. Olla pelastettu merkitsee olla uudesti syntynyt. What else does it mean to be saved? Mitä muuta merkitsee olla pelastettu? It means to receive a new spiritual life. Se merkitsee, että vastaanotat uuden hengellisen elämän. The Bible says. Raamattu sanoo. If any man be in Christ. Jos joku on Kristuksessa. He is a new creature. Niin hän on uusi luomus. All things are passed away. Se mikä on vanhaa on kadonnut. All things become new. Kaikki on tullut uudeksi. You can have this new life tonight. Sinä voit saada tämän uuden elämän tänä iltana. Your old life will pass away. Sinun vanha elämäsi katoaa. With its habits. Kaikkine tapoineen. Its ambitions. Sen haluineen. Its unclean desires. Ja epäpuhtaine pyyteineen. Its wrong motives. Väärine vaikuttimineen. All things will pass away miraculously. Vanhat asiat poistuvat ihmeellisesti elämästä. And all things will become new. Ja kaikki tulee uudeksi. That can happen to you. Se voi tapahtua sinulle. Many of you have tried to be good. Monet olette yrittäneet olla hyviä. You've wanted to live a clean life. Olet halunnut elää puhdasta elämää. You've desired uprightness. Sinä oikein olet kaivannut oikeutta ja rehellisyyttä. But living in sin, you're a slave of Satan. Mutta kun elät synnissä, olet
saatanan orjaa. You are not in control of your own emotions. Et voi hallita omia tunteitasi. And therefore you cannot lift yourself by your own bootstraps. Sen tähden et voi nostaa itseäsi omista saapasvarsistasi. There's no power in you to reform your own life. Ei ole voimaa sinussa uudistaa omaa elämääsi. Because the root of your life is sinful. Koska sinun elämäsi perusjuuri on syntinen. But if you are in Christ, mutta jos olet Kristuksessa, you're a new creature. Olet uusi luomus. Those old things are passed away. Se mikä on vanhaa on kadonnut. Evaporated like a dark cloud. Se on haihtunut kuin pimeä pilvi. And all things become new. Ja kaikki on tullut uudeksi. This is a miracle. Tämä on ihme. This does not happen through church membership. Ei tämä tapahdu seurakuntajäsenyyden kautta. Through baptism. Eikä kasteen kautta. Through joining a church. Ei seurakuntaa liittymisen kautta. Through shaking a preacher's hand. Tai saarnaajan käden ravistamisen kautta. Through counting rosaries. Tai rukousnauhien lukemisen kautta. Through burning candles. Kynttilöiden polttamisen kautta. Through doing good works. Hyvien tekojen kautta. This will not save you. Tämä ei pelasta sinua. Christ Jesus saves you. Kristus Jeesus pelastaa sinut. And it is a miracle. Ja se on ihme. And when he comes to your life, ja kun hän tulee elämääsi, everything becomes new. Kaikki muuttuu uudeksi. Your old life of sin is gone. Vanha synti elämäsi on poissa. What a marvel. Mikä ihme. The vilest sinner at times wants to do good, but he can't. Väkivaltaisinkin syntinen joskus haluaisi tehdä hyvää, mutta ei voi. The lowest prostitute at times wants to live a clean life, but she can't. Alhaisimmalla tasolla oleva syntinen nainen haluaisi joskus elää puhdasta elämää, mutta ei voi. But one touch of Jesus Christ on your life. Mutta vain yksi kosketus Jeesukselta Kristukselta elämääsi. No matter how unclean you've been. Miten saastainen sitten olet ollutkin. And the old record is wiped clean. Ja kaikki se vanha elämä, sen muistokin on pyyhitty pois. And Christ changes you. Ja Kristus muuttaa sinut. And old things are passed away. Ja se mikä on vanhaa on kadonnut. All things become new. Kaikki on tullut silloin uudeksi. This is the miracle that you need tonight in your life. Tämä on ihme, jota tarvitset sinä juuri elämässäsi tänä iltana. Jesus said, Jeesus sanoi, I am come that you might have life. Minä olen tullut, että teillä olisi elämä. The devil comes, he said, to steal. Hän sanoi, että saatana tulee varastamaan. To kill. Ja tappamaan. To destroy. Ja tuhoamaan. To steal your virtue. Varastamaan sinun hyveellisyytesi. To destroy your happiness. Tuhoamaan onnellisuutesi. To steal your effectiveness. Varastamaan sinun tehokkuutesi. To destroy your home. Tuhoamaan sinun kotisi. To steal your health. Varastamaan terveytesi. To destroy your tranquility. Tuhoamaan sinun rauhasi. To steal the good things that you could have. Varastamaan ne hyvät asiat, mitä voisit omistaa. To destroy the good influence you could be. Tuhoamaan sen hyvän vaikutuksen, mikä sinulla voisi olla. To kill you. Tappamaan sinut. But that's what Satan comes to do. Sitä varten saatana juuri tulee. That's the fruit of sin in your life. Se on synnin hedelmää elämässäsi. He promises you, the devil promises you health. Saatana lupaa sinulle terveyttä. And delivers a broken down body and disease. Ja kuitenkin synnin kautta jättää sinut murtuneena terveydeltäsi. He promises you happiness. Hän lupaa sinulle onnellisuutta. And you end up confused and depressed. Ja sinä päädyt tilaan, jos olet täysin hämmentynyt ja masentunut. He promises you success. Hän lupaa sinulle menestystä. And you end up a miserable failure. Ja sinä päädyt surkeaan epäonnistumiseen. He promises you wealth. Hän lupaa sinulle rikkautta. And you end up poverty. Ja sinä päädyt täydelliseen köyhyyteen. He promises you a long life. Hän lupaa pitkää elämää. And many a man dies of disease and helplessness at a middle age. Ja moni ihminen kuolee sairauteen avuttomana keski-iässään. I ask you to receive new life tonight. Kehoitan sinua ottaa vastaan uusi elämä tänä iltana. Turn to a new master. Käänny uuden johtajan mestarin puoleen. Receive a new Lord. Ota vastaan uusi Herra elämääsi. Let Jesus come to you tonight. Anna Jeesuksen tulla tykösi tänä iltana. He will take your pains
Hän ottaa sinun kipuusi. And give you his help. Ja antaa sinulle terveytensä. He will take your fears. Hän ottaa sinun pelkosi. And give you faith. Ja antaa sinulle uskon. He will take your failures. Hän ottaa epäonnistumisesi. And he will give you success. Ja antaa sinulle menestyksen. He will take your broken down body. Hän ottaa sun murtuneen ruumiisi. And give you his strength. Ja antaa sinulle hänen väkevyytensä. He will take your confusion and your fear. Hän ottaa sun pelkosi ja hämmentymisesi. And give you strength of character and purpose. Hän antaa sinulle luonteen voimakkuutta ja tarkoitus. Yes. He will take the wasted remains of your life. Hän ottaa elämäsi tuhoutuneet jätteet. And he will bring you into focus. Ja tuo sinut uuteen keskipisteeseen. And make your life worth something. Ja tekee elämäsi jonkin arvoiseksi. People, that can happen to you tonight. Ystävät, tämä voi tapahtua teille tänä iltana. In a moment of time. Yhdessä hetkessä. Believe me, it can happen to you. Usko minua, tämä voi tapahtua sinulle. Oh, the marvel when a human being stops in his tracks and looks up and says, God, help me come into my life. Oi, sitä ihmeistä hetkiä, kun ihmisolento noissa raiteissaan pysähtyy, katsoo ylöspäin ja sanoo, Jumala, auta minun elämääni. Young people, I beg of you, do it tonight. Nuoret, minä pyydän, tehkää se tänä iltana. I stand before you as a witness that it pays to serve God from your youth. Seison sinun edessäsi todistajana siitä, että kannattaa palvella nuoruudestaan Jumalaa. I was saved at the age of 12. Minä pelastuin 12-vuotiaana. I began preaching at the age of 15. Aloin saarnata 15-vuotiaana. I was married at the age of 18. Menin naimisiin 18-vuotiaana. I was a missionary in India at the age of 21. 21-vuotiaana olin lähetyssaarnaajana Intiassa. I'm not telling you that to glorify me. En kerro sitä varten, että jotenkin ottaisin omaa kunniaa tässä. I'm telling you that to say that's what you can do. Vaan sanon sinulle, että tämä on mitä sinä voit tehdä. I was a poor farmer. Minä olin köyhä maanviljelijä. With no proper preparation. Ei ollut minulla ollut mitään koulutusta ja valmistusta. But I heard the gospel. Mutta kuulin evankeliumin. And I believed that God was good. Ja uskoin, että Jumala on hyvä. The people that told me about God were good people. Ihmiset, jotka kertoivat minulle Jumalasta, olivat hyviä ihmisiä. I felt I could trust them. Että saatoin luottaa heihin. And they told me, and I accepted the gospel. Ja he kertoivat sen minulle, ja minä otin evankeliumin vastaan. I didn't want to have a wasted life. En halunnut tuhlata elämääni. I wanted to succeed. Halusin menestyä. And for some reason or another, I felt the finest success was to help other people be good. Ja jollakin tavalla tunsin, että parhain menestyminen oli auttaa toisia ihmisiä olemaan hyviä. So from my teenage, I purposed I'll help other people. Niin tein iästä sain tavoitteekseni auttaa toisia ihmisiä. What a rich life I've had. Miten rikas elämä onkaan minulla ollut. You can have that rich life. Sinä voit omistaa sen rikkaan elämän. Tonight you can have it. Tänä iltana voit saada sen. Tonight you can turn the key. Tänä iltana voit kääntää avainta. And good things will begin to happen in your life. Ja silloin hyvät asiat alkavat tapahtua elämässäsi. Young people, tonight, from the moment you put your hand in the Lord, nuori ystävä, tänä iltana siitä hetkestä, kun panet käteesi Herran käteen. Then your old wasted plan of life is thrown in the wastebasket. Silloin sun vanha elämän suunnitelmasi, joka on tuhlanut ja pilannut elämääsi, menee roskakoriin. The devil's plan and blueprint is taken off of the planning table. Ja suunnitelma pöydältä poistetaan saatanan nimikirjoitukset ja suunnitelmat. And God reaches his big hand. Ja Jumala ojentaa suuren kätensä. And he brings a new plan on the board. Ja hän laskee pöydälle uuden suunnitelman and elämääsi. Says, now look how good it's gonna be. Ja sanoo, katso nyt, näin hyvä siitä tulee. You're gonna succeed. Sinä tulet menestymään. You're gonna get married to the right person. Sinä saat mennä naimisiin oikean henkilön kanssa. You're gonna have a good home. Sinä saat hyvän kodin. You're gonna be an instrument for good. Ja olet hyvän välikappaleena. You're gonna succeed in business. Ja sinä menestyt liike-elämässä. Your life's gonna have purpose. Elämällesi tulee tarkoitus. The Bible says. Raamattu sanoo. With long life will I satisfy you and show you my salvation. Minä tyydytän sinut pitkällä iällä ja osoitan sinulle antamani pelastuksen. Oh, it starts when you're born again. Se alkaa siitä, kun sinä uudesti synnyt. It starts when you receive new life. Se alkaa siitä, kun vastaanotat uuden elämän. A woman who was a prostitute
came to one of our crusades. Eräs nainen, joka oli syntinen nainen, tuli erääseen meidän kokoukseemme. Unclean and impure. Saastainen, epäpuhdas. A shameful life of selling her body to evil men. Hän oli viettänyt häpeällistä elämää, myyden elämäänsä pahoille miehille. I can still remember her standing on the platform testifying in tears. Muistan vielä, kuinka hän seisoi korokkeella todistaen kyynelin. She wept as she cried, as she talked. Hän itki, kun hän puhui. She said, I've lived the life of a swine. Hän sanoi, minä olen elänyt sian elämää. I felt so unclean. Tunsin itseni niin saastaiseksi. How I wanted to get rid of that feeling. Miten halusinkaan päästä eroon tästä tunteesta. My body seemed dirty. Ruumiini näytti likaiselta. But tonight Jesus has come. Mutta tänä iltana Jeesus on tullut. I feel clean again. Tunne olevani jälleen puhdas. There's nothing like it, friends. Ystävät, ei ole mitään tämän vertaista. He'll wipe the old record clear. Hän pyyhkii sen entisen pois puhtaaksi. And you will be clean again. Ja sinä saat jälleen olla puhdas. Young people. Nuori ystävä. Some of you have made mistakes already in your life. Jotkut teistä olette nyt jo tehneet virheitä elämässänne. You would give anything if you had not done it. Ja antaisit mitä tahansa, ettei se olisi tapahtunut. You can't change it. Et voi muuttaa sitä. You've made a scar that you can't erase. Olet saanut aikaan arven, jota et voi pyyhkiä pois. But I tell you this. Mutta kerron sinulle tämän. According to the Bible. Raamatun mukaisesti. In one moment. Yhdessä hetkessä. If you will let Christ come in. Jos annat Kristuksen tulla sydämeen. All of your past will be as though it never happened. Sinun koko menneisyytesi muuttuu sellaiseksi kuin sitä olisi tapahtunutkaan. You will be clean again. Sinä olet jälleen puhdas. And in God's books. Ja Jumalan kirjoissa. God cannot remember after that you ever sinned. Jumala ei koskaan muista, että olisit syntiä tehnytkään. There's nothing like it. Ei ole mitään tämän veroista. The freedom to know that you're saved. Vapaus tuntea olet pelastettu. The peace to know I'm clean at last. Rauha tietää lopultakin olen puhdas. You can have this experience. Sinä voit saada tänä iltana tämän. What does it mean to be saved? Mitä merkitsee olla pelastettu? Third, it means to receive peace. Kolmanneksi se merkitsee vastaanottaa rauhaa. The Bible calls it peace that passeth all understanding, and that's what it is. Nimittää sitä rauhaksi, joka menee yli kaiken ymmärryksen, sitä se on. Hear me, friend. Kuule, ystävä. Jesus says to you right now. Jeesus sanoo sinulle juuri nyt. Peace I leave with you. Rauhani minä jätän teille. He's saying it to you now. Hän sanoo sen sinulle nyt. Right there where you sit, young man or woman. Aivan siellä, missä istut, nuori mies tai nainen. And you older people that have had nothing but religion all your life and never been saved. Ja te vanhemmat ystävät, jotka olette elämänne eläneet vain uskonnon kanssa ilman pelastusta. Jesus is saying to you right now. Jeesus sanoo sinulle juuri nyt. Hear his voice as though it come down from heaven. Kuule hänen äänensä, kuin se tulisi suoraan taivaasta. My peace I give unto you. Minun rauhani minä annan sinulle. I have spoken unto you that you might have peace. Minä olen puhunut teille, että teillä olisi rauha. My friends, ystävät, peace can only come with God's pardon. Rauha voi tulla vain Jumalan anteeksi antamuksen kerran. Peace can only come when you are reconciled to God. Rauha voi tulla vain silloin, kun sinä olet sovitettu Jumalan kanssa. The Bible says, Raamattu sanoo, there is no peace, saith my God, to the wicked. Jumalattomalla, sanoo minun Jumalani, ei ole mitään rauhaa. Why? Miksi? Man has sinned. Ihminen on tehnyt syntiä. He's rebelled against God. Kapinoinut Jumalaa vastaan. He's guilty and condemned. Hän on syyllinen ja tuomittu. He's afraid of God. Hän pelkää Jumalaa. He never knows when his soul will be required of him. Hän ei koskaan aavista, milloin hänen sielunsa vaaditaan häneltä. He never knows what moment he'll be taken out into eternity and have to face God against whom he's sinned. Hän ei aavistakaan, millä hetkellä hänet temmataan iankaikkisuuteen kasvokkain Jumalan kanssa, jota vastaan hän on syntiä tehnyt. And he cannot have peace. Eikä hän voi omistaa rauhaa. Because of this horror that faces him. Tämän kauhun edessä, mikä häntä odottaa. For it's appointed unto man once to die. Sillä ihmisille on määrätty, että heidän kerran on kuoleminen. After that, the judgment.
Ja sen jälkeen tulee tuomio. And you must stand before God. Ja sinun täytyy seistä Jumalan edessä. And without peace through Christ. Ja ilman rauhaa Kristuksessa. This prospect fills you with fear. Tämä tulevaisuuden näky täyttää sinut pelolla. Education cannot give you that peace. Koulutus ei voi antaa tuota rauhaa. Philosophy can never give you that peace. Filosofia ei voi tuoda tuota rauhaa. But being justified by faith, mutta tullen vanhurskautetuksi uskon kautta, we have peace with God through our Lord Jesus. Meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. There are millionaires in this world that would give all their millions to have this. Tässä maailmassa on miljonäärejä, jotka antaisivat kaikki varansa omistaakseen rauhan Jumalan kanssa. But money cannot buy it. Mutta rahalla sitä ei voida ostaa. Education cannot create it. Opettaminen ei voi sitä luoda. Only through God's Son Jesus. Vain Jumalan pojan Jeesuksen kautta. He died for you. Hän kuoli sinun puolestasi. And he's here in this stadium now. Ja hän on täällä stadionilla nyt. To give you peace with God. Antaakseen sinulle rauhan Jumalan kanssa. Some of your dear missionaries are here who were in our meeting in Thailand. Jotkut rakkaat lähetyssaneet olette täällä, jotka olivat kokouksissamme Thaimaassa. Preaching down in the southern city called Trung. Siellä eteläisessä kaupungissa Kangissa julistimme sanaa. I remember a 74-year-old Buddhist priestess. Muistan 74-vuotiaan buddhalaisen naispapin. She had spent her life in the Buddhist temple. Hän oli viettänyt elämänsä Buddhan temppeleissä. 74 years old. 74-vuotias. Lived her life in the temple serving the priests. Elänyt elämänsä temppelissä pappeja palvellen. We came to that town. Tulimme siihen kaupunkiin. Out under a beautiful coconut grove. Siellä kauniissa puistossa. There we preached the gospel. Siellä julistimme evankeliumia. The novelty of a great gospel crusade in the open attracted her attention. Ja tämä evankeliumin ristiretki avoimessa ilmassa, se kiinnitti hänen huomiotaan. Hän ihastui. So she sneaked out of the temple by night. Ja niin hän illalla sitten hiipi pois temppelistä. And went into the marketplace and bought her some common clothes. Ja niin hän meni sitten sinne torialueelle, osti tavallisia vaatteita itsellensä. Because she only had the clothes of a priestess. Sillä hänellä oli sitä ennen vaihtolaisen papittaren vaatteet. And in normal clothes she was not recognized. Ja tavallisissa vaatteissa häntä ei tunnettu. She came that night and listened to the gospel. Hän tuli tuona iltana kuuntelemaan evankeliumia. I preached on the cross of Christ. Julistin Kristuksen ristiä. And how Jesus died and gave his blood for our sin. Kuinka Jeesus kuoli ja antoi verensä meidän syntiemme tähden. She believed it. Hän uskoi sen. She accepted Christ. Hän otti vastaan Kristuksen. She was converted. Hän kääntyi. She was transformed. Hän muuttui. And I can still see that little woman. Ja minä voin vielä nähdä tuon pienen naisen. She came the next day to our house. Hän tuli seuraavana päivänä meidän talomme. Beautiful bright eyes she had for an old woman. Kauniit kirkkaat silmät vanhalla naisella. And she would talk and talk and talk about how wonderful this was. Ja hän puhui ja puhui ja puhui, miten ihmeellistä tämä kaikki oli. Just imagine. Hän sanoi vain ajatelkaa sitä. 74 years I have been in the temple. Kuvitelkaa 74 vuotta olen viettänyt temppelissä. I have done everything I can do to find peace. Olen tehnyt kaiken tehtävissä olevan saadakseni rauhan. But tonight in one lesson I have peace. Ja tänään tuona iltana yhdessä hetkessä minä sain rauhan. Jesus gave it to me. Jeesus antoi sen minulle. Why didn't I know this before? Miksi minä en tiennyt tästä aikaisemmin? My friends, there's no way to explain it. Ystävät, ei ole mitään mahdollisuutta selittää tätä. It passes all understanding. Se menee kaiken ymmärryksen ohi, se ylitse. Young people, nuoret, never say it's not real if you have not tested it. Älä koskaan sano, se ei ole todellista, ellei sinä ole sitä kokeillut. Never say God is dead if you have not met him. Älä sano, että Jumala on kuollut, ellei ole häntä kohdannut. Never say Jesus Christ is not real if you have not had an experience with him. Älä sano, että Jeesus Kristus ei ole todellinen, ellei ole kokenut häntä. I remember preaching in Holland. Muistan, kun saarnasin Hollannissa.
100,000 people stood on the great grounds day after day and heard the gospel. 100,000 ihmistä seisoi päivittäin siellä kuuntelemassa evankeliumia. I preached a very simple message as I am right now. Sanasin yksinkertaista sanomaa niin kuin nytkin. Standing out among the crowd was one of the hotel owners of The Hague in Holland. Ja siellä kuulijoiden joukossa seisoi eräs Haagin kaupungin hotellinomistaja. He was a big man. Hän oli suuri mies. He spoke 7 languages. Hän puhui 7 kieltä. Highly educated. Korkeasti sivistynyt. A very arrogant man. Hyvin hieno mies. But a very unclean man. Mutta hyvin saastainen mies. He hated the idea of God. Hän vihasi Jumala-ajatusta. He despised the clergy and counted them all hypocrites. Hän halveksi papistoa, piti niitä kaikkia ulkokullattuina. He swore he would never walk in a church. Hän oikein vannoi, että hän ikänä menisi kirkkoon. And he said he would never be idiotic enough to pray. Ja hän sanoi, että hän olisi koskaan tarpeeksi idiootti rukoilemaan. Many times he had shaken his fist in the heavens and dared God, if there be such a thing, monta kertaa to do anything. Hän oli nostanut nyrkkinsä taivasta vastaan ja uhannut Jumalaa, että jos tämä olisi ja tekisi jotakin. I didn't know he was in the meeting. En tiennyt, että hän oli kokouksessa. But God knew. Mutta Jumala tiesi. I don't know who you are. En minä tiedä, ketä te olette. But God knows. Mutta Jumala tietää. He knows your heart. Tuntee sydämesi. Your thoughts. Ajatuksesi. Open up to him. Ne vaan hänelle avaudut. Give him a chance tonight. Anna hänelle tilaisuus nyt tänä iltana. That big man heard the message. Tämä suuri mies kuuli sanoman. When I came to the end of it. Kun tuli sanomani loppuun. I asked the people to pray and call upon the Lord. Kehoitin kansaa rukoilemaan, huutamaan Herran nimeä. 100,000 Hollanders began to pray. Ja 100,000 hollantilaista alkoi rukoilla. That man was impressed with the simplicity of what I had said. He'd never heard a preacher talk that way, he said. Ja tuo mies tuli suuresti vaikutetuksi sen sanomani yksinkertaisuuden vuoksi. En ollut koskaan ajatellut sitä siten. And here's what he said to himself. Ja näin hän sanoi itsekseen. If I'm ever gonna try prayer, this would be a good time. Jos koskaan aikoisin kokeilla rukousta, nyt olisi sopiva hetki. I'm gonna try. Minäpäs kokeilen. And he just looked up. Ja hän katsoi to say a simple prayer. Ja oli valmis sanomaan yksinkertaisen rukouksen. And he saw the Lord. Ja hän näki Herran. Standing right there. Seisomassa siinä. He had cursed God. Hän oli kironnut Jumalaa. He hated God. Vihasi Jumalaa. He was vehement in his attitude. Hän oli aivan ankara asenteessa. And when he saw the Lord, ja kun hän näki Herran, his first instinct was to be afraid that the Lord was going to do something to him. Ensimmäinen vaistomainen ele oli, että hän pelästyi, mitä Herra hänelle tekee. So he covered his eyes. Hän peitti silmänsä. With his arms. Käsivarrellaan. And he began to tremble from head to foot. Ja alkoi vapista päästä jalkoihin asti. And for a long time he stood there. Ja pitkän aikaa hän seisoi siinä. And he prayed. Ja hän rukoili. But this was his prayer. Mutta tämä oli hänen rukouksensa. For God to make that go away. Kumpa Jumala poistaisi tuon. He begged that he wouldn't see that again. Hän pyysi, ettei hän tarvitsisi sitä enää nähdä. After a long time, he opened his eyes again. Pitkän hetken ajan kuluttua hän avasi jälleen silmänsä. And the Lord was still there. Ja Herra oli yhä siinä. That time he looked at the Lord. Siinä hetkessä hän katsoi Herraan. Christ smiled at him. Ja Kristus hymyili hänelle. And disappeared. Ja katosi. And when he smiled at him. Ja kun Kristus hymyili hänelle. And his eyes of love looked deep at him. Ja nuo rakkauden silmät katsoivat häneen syvälle. That wicked man said. Tuo
paha mies sanoi. I knew when he smiled at me. Minä tiesin, kun hän hymyili minulle. That he did not hold my sins against me. Ettei hän pitänytkään minun syntejäni minua vastaan. And he said it broke my heart. Ja se mursi minun sydämeni. I had been so wicked. Minä olin ollut niin ilkeä. I had cursed him. Olin kironnut häntä. I had spoken against him. Olin puhunut häntä vastaan. I had said he was not real. Olin sanonut, että hän ei ole todellinen. And now he returned love to me. Ja nyt hän vastasi minulle vain rakkaudella. He smiled at me. Hän hymyili minulle. He said, I knew with that one smile my sins and my past were gone. Hän sanoi, minä tiesin, että tuolla yhdellä hymyllä minä ymmärsin, minun syntini ja menneisyyteni oli pyyhitty pois. And he began to weep. Ja hän alkoi itkeä. And became converted. Ja tuli uskoon. What a wonderful testimony he was in The Hague. Ja miten ihmeellinen todistaja hän olikaan Haagissa. My friends, give him a chance. Ystäväni, anna hänelle tilaisuus. Don't shut the door in his face. Älä sulje ovea hänen kasvojensa edessä. He's the greatest friend you can ever have. Hän on suurin ystävä, minkä koskaan voit omistaa. He only wants your good. Hän haluaa sinulle vain hyvää. He only seeks to bless you. Hän haluaa vain siunata sinua. To help you, auttaa sinua, to give you purpose in life, antaa sinun elämällesi tarkoituksen, to lift you from your problems, hän nostaa sinut pois pulmistasi. What a wonderful Savior is Christ. Miten ihmeellinen vapahtaja onkaan to be Kristus. Saved means to receive peace. Olla pelastettu merkitsee vastaanottaa rauha. You can have that peace tonight. Voit saada sen rauhan tänä iltana. In just a few moments. Vain muutamassa hetkessä. Fourth. Neljäs kohta. To be saved means olla pelastettu merkitsee to have fellowship with God. Omistaa yhteys Jumalan kanssa. Loneliness is a terror. Yksinäisyys on kauhea asia. Man was not made to walk alone. Ihmistä ei luotu vaeltamaan yksin. Thousands have committed suicide because they felt they were alone. Tuhannet ovat tehneet itsemurhan, koska ovat tunteneet olevansa yksinäisiä. They felt no one understood them. He tunsivat, ettei kukaan heitä ymmärtänyt. Their life developed problems that they felt nobody could solve. Heidän elämänsä kehitti ongelmia, joista he ajattelivat, niitä ei kukaan selvitä. There was no way out but to kill themselves. Ei ollut muuta ulospääsyä kuin itsemurha. Hear me, my people. Kuule, ystävä. Man cannot walk life's road alone. Ihminen, he's not made that way. Ihminen ei voi vaeltaa elämäntietä yksin. Häntä ei ole sellaiseksi tehty. You are made in the image of God. Sinut on luotu Jumalan kuvaksi. You're made to walk with God. Sinut on luotu vaeltamaan Jumalan yhteydessä. You're made for God to live in you. Sinut on luotu, että Jumala sinussa asuisi. Christ has come so that he can live in you. Kristus on tullut, että hän saisi elää sinussa. And without this divine touch ja in your life. Ilman tätä taivaallista jumalaista kosketusta elämässäsi. You're alone. Olet yksin. And man cannot walk life's road alone. Eikä ihminen voi vaeltaa elämän tietä yksin. He becomes afraid. Hän pelkää. And lonely. Hän on yksinäinen. And scared. Hän hätääntyy. And thousands have committed suicide just because they were lonely. Tuhannet ovat tehneet itsemurhan vain yksinäisyyden vuoksi. Tonight you can come to Christ. Tänä iltana voit tulla Kristuksen tyköön. Tonight you can have fellowship with God. Tänä iltana voit omistaa yhteyden Jumalan kanssa. What a marvel to walk with God again. Ja mikä ihme saada vaeltaa jälleen Jumalan kanssa. When God created Adam and Eve in the Garden of Eden. Kun Jumala loi Adamin ja Eevan sinne Edenin puutarhaan. He made them to fellowship with them. Hän loi heidät yhteyteen. He made man in his own image. Hän loi ihmisen kuvakseen. And he came in the garden each day in the cool of the day and walked and talked with Adam and Eve. Ja joka päivä illan viiletessä Jumala tuli puutarhaan ja vaelsi ja keskusteli Adamin ja Eevan kanssa. But sin came. Mutta synti tuli. And separated man ja from God. Erotti ihmisen Jumalasta. The Bible says, Raamattu sanoo, your sins have separated between you and your God. Teidän syntinne erottavat teidät Jumalastanne. And your iniquities have hid his face from you. Ja teidän pahuutenne tähden hänen kasvonsa on teiltä peitetyt. And separated from God,
you're alone. Ja Jumalasta erotettuna olet yksin. But I tell you tonight. Mutta sanon sinulle tänä iltana. The blood of Jesus Christ, God's Son, was shed for you. Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri vuoti sinun tähtesi. For the remission of sins. Sinun syntiesi poistamiseksi. He came to the cross of Calvary. Hän tuli Golgatan ristille. And laid down his life. Ja antoi henkensä. And shed his blood. Antoi verensä vuodattaa. To wash away your sins. Että sinun syntisi pestäisiin pois. And tear away the partition between you and God. Ja sinun ja Jumalan välinen viha ja ero poistettaisiin. And when your sins are washed away. Ja kun syntisi on pesty pois. Then you can lift your head high again. Silloin voit jälleen nostaa pääsi. You can straighten your shoulders. Voit ojentaa hartiasi. And you and God can walk life's path together. Ja sinä voit vaeltaa yhdessä Jumalasi kanssa elämän tietä. What a marvel for man to have fellowship with God. Miten ihmeellistä ihmisen omistaa tällainen yhteys Jumalan kanssa. I share that fellowship with him. Minä omistan tämän yhteyden hänen kanssaan. How I love his presence. Ja miten rakastan hänen läsnäoloansa. Throughout life's journey he walks with me. Kautta elämän matkan hän vaeltaa kanssani. I talk to him. Minä puhun hänelle. He talks to me. Ja hän puhuu minulle. And he wants to walk with you. Ja hän haluaa kulkea sinun kanssasi. When you go in your room. Kun menet huoneeseesi. And get in your bed. Menet vuoteeseesi. And turn out the light. Panet valot pois. And the darkness surrounds you. Pimeys ympäröi sinut. It's marvelous to have peace with God. On suuremmoista omistaa rauha Jumalan kanssa. To have no record of sin to condemn you. Omistaa se mieli, ettei ole mitään syntiä, mikä tuomitsee sydäntään. But to have the peace and tranquility of God's salvation. Vaan on rauha ja tyyneys, jonka Jumalan pelastus tuo. And to know that your God. God spends the night with you. Ja tietää, että Jumalasi viettää yön sinun kanssasi. Fellowship with God. Yhteys Jumalan kanssa. There's nothing like it. Ei ole mitään sen vertaista. It's for you tonight. Se on sinua varten tänä iltana. Christ offers it to you. Kristus tarjoaa sen sinulle. Down in the nation of Ghana. Siellä Ghanan kansakunnan keskellä. A wicked man came to the meeting. Eräs paha mies tuli kokoukseen. He had been a very evil man. Hän oli ollut hyvin ilkeä mies. He was a Syrian trader. Hän oli syyrialainen kauppias. He went to Ghana to make a living and practice his business. Hän meni Ghanaan hankkiakseen sieltä elantonsa harjoittaakseen liikettään. He never married. Hän ei mennyt naimisiin. But he hired and used and abused African girls and women. Mutta hän vuokrasi ja osti ja käytti hyväkseen afrikkalaisia naisia. He was an unclean man. Hän oli saastainen mies. As he became older, kun hän vanheni, his body became paralyzed. Hänen ruumiinsa halvaantui. One side was dead. Toinen puoli oli kuollut. Dragging one leg and one arm. Hän veti mukanaan toista jalkaa ja toista kättä. His face was twisted around. Hänen kasvonsa olivat vääntyneet. He could not talk. Hän ei voinut puhua. There he was. In his disease, siinä hän oli sairaudessaan, without cure, ilman parantumista, without God, ilman Jumalaa, without a friend, ilman ystävää. He had money, hänellä oli rahaa, but he had no cure, mutta hänellä ei ollut terveyttä. He tried all the European doctors, hän kokeili kaikkia eurooppalaisia lääkäreitä, they couldn't help him, he eivät voineet auttaa. And then, like a coward, he turned to the African witch doctors. Ja sitten hän kääntyi afrikkalaisten noitien puoleen. The very people whom he had abused and exploited in business, he turned to their gods to try to pay them to cure him. Juuri niiden ihmisten jumalien puoleen hän kääntyi, joita ihmisiä hän oli väärin käyttänyt hyväkseen. The witch doctors used all of their juju. Ja noidat käyttivät kaikki juju-konstinsa. But there was no cure. Mutta ei tullut parantumista. And then that old man heard about our great campaign. Sitten se vanha mies kuuli meidän suurista kokouksistamme. And he came. Ja hän tuli sinne. He heard the gospel. Hän kuuli evankeliumin. And the first night he was there. Ja ensimmäisenä iltana hän oli siellä. Jesus Christ came into his life. Ja Jeesus Kristus tuli hänen elämäänsä. Forgave him of his sins. Antoi anteeksi hänen syntinsä. Healed his poor old paralyzed body. Paransi hänen halvaantuneen ruumiinsa. What a change. Mikä muutos. How good is God. Miten hyvä onkaan Jumala. If I would have been God, I never would have done anything for him. Jos minä olisin ollut Jumala, en olisi koskaan tehnyt mitään hyvää hänelle. But I'm not God. Mutta en ole Jumala. He's better than me. Hän on parempi kuin minä he olen. He loves people. Hän rakastaa ihmisiä. Friends,
sins no matter what you've done. Ystävät, riippumatta siitä, mitä olet tehnyt. He loves you. Hän rakastaa sinua. I say he loves you. Sanon, hän rakastaa sinua. He's interested in you. Hän on kiinnostunut sinusta. And wants to come to you. Ja haluaa tulla sinun tykösi. And impart life. Ja antaa elämän. And peace. Ja rauhan. And tranquility. Ja tyyneyden. And help. Ja avun. And fellowship. Ja yhteyden. And joy. Ja ilon. And purpose. Ja tarkoituksen. And eternal life. Ja iankaikkisen elämän. Satan is come to kill. Saatana on tullut tappamaan. And to steal. Varastamaan. And to destroy. Ja tuhoamaan. But Jesus said. Mutta Jeesus sanoi. I am come. Minä olen tullut. That you might have life. Että teillä olisi elämää. And that you might have it more abundantly. Ja teillä olisi se yltäkylläisesti. Oh my friends, is that enough? Oi ystävä, onko tämä riittävästi? Can you take him? Voitko ottaa hänet? That old man came to the platform that night. Se vanha mies tuli korokkeelle tuona iltana. He stood there. Hän seisoi crying siellä. Like a baby. Hän itki kuin lapsi. He didn't know what to say. Hän ei tiennyt mitä sanoa. He was just a new Christian. Hän oli aivan vastasyntynyt kristitty. He didn't know the nice proper phrases. Ei hän tuntenut niitä kauniita sopivia fraaseja. But I asked him to talk and say what God had done. Mutta pyysin häntä puhumaan ja kertomaan mitä Jumala oli tehnyt. He cried. Hän itki. He wept. Hän itki. And he cried. Ja hän huusi ja itki. And he wept. Ja hän vaikeroi. And he wanted help. Ja hän halusi apua. He was so changed. Hän oli niin muuttunut. He didn't know what to say. Hän ei tiennyt mitä sanoa. And he began to choke out a few words. Ja hän alkoi nyyhkyttää joitakin sanoja. And he was shaken all over. Ja hän koko mies vapisi siinä. He said, people. Hän sanoi, kansa. People. Kansa. Tonight. Tänä iltana. I see God. Minä näin Jumalan. I thought, what a wonderful testimony. Minä ajattelin, miten ihmeellinen todistus se oli. I see God. Minä näin Jumalan. Friends, ystävät, I see God tonight. Minä näin Jumalan tänä iltana. I see him in his peace. Minä näin hänet hänen rauhassaan. In his healing power. Hänen parantavassa voimassaan. In his salvation. Hänen pelastuksessaan. In his forgiving mercy. Hänen anteeksi antavassa armossaan. He's here tonight. Hän on täällä tänä iltana. And he wants to show himself to you. Hän haluaa osoittaa itsensä sinulle. He wants to come to your life. Hän haluaa tulla sinun elämääsi. Let me close with this thought. Salli minun päättää tällä ajatuksella. What does it mean to be saved? Mitä merkitsee olla pelastettu? It means to be born again. Se merkitsee olla uudesti syntynyt. Second, it means to receive new life. Toiseksi se merkitsee uuden elämän vastaanottamista. Third, it means to receive peace. Kolmanneksi se merkitsee rauhan vastaanottamista. Fourth, it means to receive to have fellowship with God. Neljänneksi se merkitsee omistaa yhteys Jumalan kanssa. Fifth, it means to be healed. Viidenneksi se merkitsee tulla terveeksi. Healed in your soul. Terveeksi sielussasi. Healed in your body. Terveeksi ruumiiltasi. Healed in your mind. Terveeksi mieleltäsi. Cleansed. Puhdistetuksi. Strengthened. Vahvistetuksi. Lifted up. Ylennetyksi. Oh, what a marvel to be saved. Miten ihmeellistä on olla pelastettu. The Bible says, Raamattu sanoo. Ye shall serve the Lord your God. Ja te palvelette Herraa teidän Jumalaanne. And he will take sickness away from the ja hän ottaa teidän sairautenne pois teiltä. The Bible says, Raamattu sanoo. Who forgiveth all thine iniquities. Joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. And who healeth all thy diseases. Ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Thank God, salvation means to be made whole. Kiitos Jumalalle, pelastus merkitsee terveeksi tekemistä. Whole in your mind. Terveyttä mieleltäsi. Whole in your soul. Terveyttä sielultasi. And whole in your body. Ja terveyttä ruumiiltasi. That's what God wants tonight. Sitä Jumala haluaa tänä iltana. Will you receive him tonight? Otatko hänet vastaan tänä iltana? Will you let him come to you? Annatko hänen tulla sinun luoksesi? He wants to bring his life to you. Hän haluaa tuoda elämänsä sinulle. His life to your mind. Hänen elämänsä sinun mielelle. His life to your body. Hänen elämänsä sinun ruumiillesi. His life to your soul. Ja hänen elämänsä sinun sieluusi. A blind man came to one of our meetings. Sokea mies tuli erääseen kokoukseemme. He was a heathen man. Hän oli pakana. He had never heard the gospel in his life. Ei ollut koskaan elämässään kuullut evankeliumia. I preached about the life of Jesus. Saarnasin Jeesuksen elämästä. And told them what the Lord wanted them to do.
how the Lord wanted to save them. Ja kerroin, kuinka Jeesus, Herra, halusi pelastaa heidät. I told them to receive this life from Christ. Kehoitin heitä vastaanottamaan tämän elämän Kristukselta. That blind man believed what we preached. Tuo sokea uskoi sen, mitä saarnasimme. And with simple faith he accepted Christ. Ja yksinkertaisessa uskossa otti vastaan Kristuksen. Christ came into his heart. Kristus tuli hänen sydämeensä. When he came up to the platform. Kun hän tuli korokkeelle. He was overwhelmed. Hän oli täysin asian valtaama. His eyes were open. Hänen silmänsä avautuivat. But that wasn't what he was excited about. Mutta ei hän siitä ollut niin kiihtynyt. He had been blind, as I remember, 14 years. Blind 14 years. Hän oli ollut 14 vuotta sokea. And when Christ came in, his eyes came open. Ja kun Kristus tuli hänen sydämeensä, hänen silmänsä aukenivat. And this is wonderful. Ja tämä on ihmeellistä. There's nothing as wonderful as a... Physically, there's nothing as wonderful as a blind person getting healed. Ei fyysisesti ole mitään sen ihmeellisempaa kuin että sokea saa avatut silmät. But that's still not as wonderful as for your soul to get healed. Mutta se ei ole niin ihmeellistä läheskään kuin että sielusi parantuu. This fellow came bounding up the steps. Hän tuli sieltä innoissaan portaita. And he come over to me just overwhelmed with joy. Ja hän tuli minun tyköni aivan valtavasti ilon valtaamana. And he grabbed me by the shoulder. Hän tarttui olkapäistäni kiinni. He said, "Brother Osborne, it's true, it's true." Hän sanoi, veli Osborne, se on totta, se on totta. He's come into me. He's come in. Hän on tullut minuun. And he took my hand. Hän otti minun käteeni. He said, "Feel right here." Koita tästä, hän sanoi. You can feel him, can't you? Voitko tuntea, että hän on siellä? He's right in here. Hän on minun sydämessäni. The poor old man just didn't know what to do with himself. Tuo mies parka ei tiennyt mitenkään ilmaista sitä asiaa. Katso, hän on täällä sydämessä. I feel him, I know he's here. Minä tunnen, että hän on minussa. Well, after a long time, pitkän ajan kuluttua, someone came up and said, "Brother Osborne, he was blind." Joku tuli ja sanoi, veli Osborne, hän oli sokea. I said, "Old man, were you blind?" Minä sanoin, kuule mies, olitko sinä sokea? Yes, yes. Kyllä, yes. Kyllä minä sokea olin. He's right in here. Hän on sydämessäni. That's what I believe in. Tähän minä uskon. Physical healing is wonderful. Fyysinen terveys on ihmeellistä. But all my friends, what's wonderful is this Christ that comes right in here. Mutta vielä ihmeellisempää kuin parantuminen on, että Kristus tulee sydämeen. That's the marvel of all marvels. Se on kaikkien ihmeiden ihme. Believe me. Usko minua. He wants to come to you. Hän haluaa tulla sinun tykösi. I want to pray for you now. Haluan rukoilla puolestasi nyt. And the Bible says, ja Raamattu sanoo, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Kuka ikinä avuksi huutaa Herran nimeä, hän pelastuu. Will you call upon him tonight? Huudatko avuksi hänen nimeään tänä iltana? Will you allow him to come into your life? Sallitko hänen tulla sinun elämääsi? The Bible says, Raamattu sanoo, as many as received him, kaikille jotka ottivat hänet vastaan, to them gave he power to become the sons of God. Niille hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Even to them that believe on his name. Niille jotka uskovat hänen nimeensä. Can you be simple in your faith like a child? Voitko olla uskossasi yksinkertainen kuin lapsi? Prove God tonight. Koettele Jumalaa tänä iltana. Prove the Holy Scriptures. Koettele pyhää kirjoitusta, Raamattua tänä iltana. Maybe you're a young person. Ehkäpä olet nuori ihminen. And maybe in your education you've heard so many things about there being no God. Ehkäpä koulutusaikanasi olet kuullut niin monta asiaa, että ei olisi Jumalaa. And maybe it's affected you. Ja ehkäpä se on vaikuttanut sinuun. To where you actually don't know. Siinä määrin, että et oikeastaan tiedä. Prove God tonight. Voit koetella Jumalaa tänä iltana. Give God an opportunity to show himself to you. Anna Jumalalle tilaisuus osoittaa, näyttää itsensä sinulle. You've heard the scriptures I've read. Olet kuullut nämä Raamatun paikat, mitkä olen lukenut. Believe them tonight. Uskon niihin tänä iltana. Give God a chance. Anna Jumalalle tilaisuus. Never say he's not real if you have not proven him. Älä suinkaan sano, että hän ei ole todellinen, ellet ole koetellut häntä. I don't know what he will do for you tonight. Minä en tiedä, mitä hän tekee sinulle tänä iltana. When I pray, I don't know what feeling will come to you. Kun minä rukoilen, en minä tiedä, mikä tunne sinun tulee. You see, every one of you are emotionally different. Katso, jokainen meistä on tunnepitoisesti erilainen. No two people here tonight
have the same fingerprints. Ei kenelläkään kahdella ihmisellä täällä tänä iltana ole samanlaisia sormenjälkiä. Isn't God marvelous? Eikö Jumala ole ihmeellinen? He never makes two people alike. Hän ei tee koskaan kahta ihan samanlaista ihmistä. Never have two snowflakes fallen that are identical. Koska ole kahta aivan samanlaista lumihiutaletta, joka putoaa maan päälle. Never have two human beings been exactly alike. Ei koska ole kahta ihmisolentoa ollut tarkalleen samanlaista. You, my young friend, are an original. Sinä, nuori ystäväni, olet originaali, aito, omaperäinen. That's why you have a particular value to God tonight. Sen tähden sinulla on oma erikoinen arvonsa, arvosi Jumalalle tänä iltana. I don't know how he will help you. Minä en tiedä, miten hän sinua auttaa. I don't know what he will do. Enkä tiedä, mitä hän tekee. But I know this. Mutta sen tiedän. As many as receive him. Kaikille, jotka ottavat hänet vastaan. To them he gives power to become the sons of God. Niille hän antaa voiman tulla Jumalan lapsiksi. I know this. Minä tiedän tämän. Whoever shall call on the Lord shall be saved. Kuka ikinä huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. I know this. Tiedän tämän. If any man be in Christ, he'll become a new creature. Jos joku, kuka tahansa on Kristuksessa, hän on uusi luomus. No two of you have the same identical questions. Ei kenelläkään kahdella teistä ole identtisesti samaa kysymystä. No two of you have the same thoughts. Ei löydy kahta, joilla olisi samat ajatukset. You are an individual. Olet yksilö. But God knows all about you. Mutta Jumala tietää kaiken sinusta. What you're thinking? Mitä ajattelet? What your plans are? Mitä suunnitelmasi ovat? Your secret fears? Sinun salaiset pelkosi. The sins and mistakes of your life? Syntisi ja elämäsi virheet. What you're frightened about? Se, mitä sinä pelkäät. Your questions? Sinun kysymyksesi. And he knows just how to help you. Ja hän tietää tarkalleen, miten hän sinua auttaa. So I ask you tonight. Pyydän siis sinua tänä iltana. Don't miss the great day of your life. Älä nyt hukkaa tätä elämäsi suurta päivää. The hour is at hand. Nyt on se hetki. Behold, now is the day of salvation. Katso, nyt on pelastuksen päivä. Behold, now is your accepted time. Katso, nyt on sinun otollinen aikasi. Now is the moment for Christ to come to you. Nyt on hetki, jolloin Kristus tulee sinun tykösi. So I'm going to ask you to make a public decision for Christ. Pyydän siis, että teet julkisen tunnustautumisen Kristuksen puolelle. I want to pray a prayer for you. Haluan rukoilla puolestasi. But before I pray this prayer, mutta sitä ennen, I want to ask you to do something that will show that you are interested in your own soul. Pyydän sinua tekemään jotakin, mikä osoittaa, että olet kiinnostunut omasta sielustasi. I have learned this. Olen oppinut tämän. That all of my praying will do you no good unless you want God. Että kaikki minun rukoukseni jää täysin hyödyttömäksi, ellet sinä todella halua kohdata Jumalaa. I know when I pray for you. Minä tiedän, kun rukoilen puolestasi. God will hear my prayer. Jumala kuulee minun rukoukseni. If you want his help. Jos sinä haluat ottaa hänen apunsa vastaan. The Bible says. Raamattu sanoo. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Vanhurskaan palava, kestävä rukous voi paljon. The Bible says. Raamattu sanoo. The eyes of the Lord are over us tonight. Herran silmät ovat meidän yläpuolellamme tänä iltana. And his ears are open to our prayers. Ja hänen korvansa ovat kääntyneet kuuntelemaan rukoustamme. The Bible says. Ja Raamattu sanoo. Call unto me and I will answer thee. Avuksesi huuda minua ja minä vastaan sinulle. I'm going to call on him. Minä aion huutaa hänen nimeänsä avuksi. And in your heart you will. Ja sinäkin sydämessäsi. He will answer. Ja hän vastaa. But before I call on him on your behalf. Mutta ennen kuin rukoilen sinun puolestasi. I must ask you to do something that will prove that you want his help. Minun tulee pyytää sinulta jotakin, joka osoittaa, että tahdot hänen apunsa ottaa vastaan. I'm not going to ask you to do much. En pyydä sinua tekemään paljon. But I am going to ask you to do it publicly. Mutta pyydän, että teet sen julkisesti. Do it in the presence of the people that you're sitting with right now. Tee se niiden ihmisten keskellä, missä istut nyt juuri. I want you to do it now. Haluan, että teet sen nyt. And do not be ashamed. Äläkä häpeä. Christ went to the cross for you in the public.
Kristus meni julkisesti ristille puolestasi. Publicly he was put to shame for you. Julkisesti hänet häväistiin sinun tähtesi. Publicly he was ridiculed on your account. Ja julkisesti häntä pilkattiin sinun tilisi vuoksi. Publicly he was blasphemed for you. Ja julkisesti häntä häväistiin sinun vuoksesi. And that's why, according to the Bible, ja sen tähden Raamatun mukaan, God asks you to publicly show that you will accept him. Jumala pyytää, että sinä myöskin julkisesti osoitat, että haluat ottaa hänet vastaan. So now listen closely. Kuuntele tarkoin siis. This is what I want you to do. Tämän haluan sinun tekevän. I want every person in this stadium. Haluan, että jokainen henkilö tällä stadionilla, who is not right with God, joka ei ole oikeassa suhteessa Jumalaan. If you're not sure that you're saved, ellet ole varma pelastuksestasi. If you don't know when you were born again, jos sinä et tiedä milloin uudesti synnyit. If you don't know for sure that you've been converted, jos et tiedä varmasti että olet kääntynyt. If you've never been saved, jos sinä et ole kokenut pelastusta. Or if you're not right with God, taikka suhteesi Herraan ei ole oikea. Or if your life has sin in it and you know it's unconfessed before God, tiedät elämässäsi on syntiä ja et ole tunnustanut sitä Jumala edessä. You see, I want this to include every person that's not right with God. Haluan, että tässä on mukana jokainen henkilö, jonka suhde Herraan ei ole oikea. Some of you that have never been converted. Jotkut teistä, jotka et ole koskaan kääntyneet Herran puoleen. I want you to do this. Haluan, että te teette tämän. Some of you, you were baptized in the church, but you've never been saved. Jotkut olette kastetut seurakunnan yhteyteen, mutta ette ole pelastuneita. I want you to do this. Haluan, että te teette tämän. Some of you have habits in your life. Joillakin teistä on tapoja elämässä. That are wrong. Jotka ovat vääriä tapoja. You can't break them. Et voi murtaa tapojasi. They condemn you before God. Ne tuomitsevat sinut Jumalan edessä. And if Christ would come, ja jos Kristus tulisi, or if you would die, tai sinä kuolisit, you would not be ready to face eternity. Et olisi valmis kohtaamaan iankaikkisuutta. Be honest tonight. Ole rehellinen tänä iltana. You get in on this. Sinä käyt tähän mukaan. You do what I'm going to ask you ja to do. Ja sinä teet mitä minä pyydän, eikö niin? There's others of you. On toisia. They call you Christian. Teitä nimitetään kristityiksi. But you would say, Brother Osborne, I'm not a true Christian. Mutta sinä sanoisit, veli Osborne, en ole tosi kristitty. I have never been really transformed and converted. En ole koskaan todella kokenut muuttumista ja kääntymistä. You get in on this. Lähde sinäkin tähän mukaan. And you teenagers? Ja te teini-ikäiset. You get in on this. Lähtekää mukaan. Let Christ come to you tonight. Anna Kristuksen tulla sinun tykösi tänään. Every person, regardless of your age. Jokainen henkilö, ikään katsomatta. Here's what I want you to do. Tämän haluan sinun tekevän. If you're not right with God, ellet ole oikeassa yhteydessä Jumalaasi, but you believe what I have preached, mutta uskot mitä olen saarnannut, and you want to be included in this prayer for your soul, ja haluat olla mukana tässä rukouksessa, rukousaiheena, sielusi tähden, then I ask you to stand where you're at. Pyydän, että nouset seisomaan siellä, missä and olet. Remain standing for the prayer. Ja jäät rukouksen ajaksi seisomaan. Now, in the presence of your friends, ystäviesi ympäröimänä, right there where you stand, juuri siellä, missä olet, with everybody around you looking, kaikki ympärilläsi sinua katsoen, I ask you to do this. Pyydän, että teet tämän. If you're not right with God, ellei suhteesi Jumalaan ole oikea, you're not converted, et ole uskoon tullut, if Christ would come tonight, jos Kristus tulisi tänä iltana, or if you would die, tai sinä kuolisit, you're not ready to face eternity, et ole valmis kohtaamaan iankaikkisuutta. Sin is in your life. Syntiä on elämässäsi. And you're not sure that you're converted. Etkä ole varma siitä, että olet pelastettu. I want to pray for you. Haluan rukoilla puolestasi. But I want you to stand by your chair while I pray. Mutta haluan, että nouset seisomaan siellä, missä olet, kun rukoilen. Will you stand right now, those of you who I've spoken to? Nouskaa te nyt ylös heti, joille olen puhunut näin. Please stand up right now. Nouskaa ylös te nyt juuri. Do it now. Tehkää se nyt. I cannot see you, but God can see you. Minä en voi nähdä sinua, mutta Jumala näkee sinut. Right quick. Nopeasti nyt. Thank you. Kiitos. God sees you. Jumala näkee sinut. Make your decision. Tee ratkaisusi. In the presence of your friends. Ystäviesi ympäröimänä. Get up right now, please. Nouse ylös nyt seisomaan. That's right. Aivan oikein. Right while your friends are looking. Samalla kun ystävät näkevät tämän. Stand up. Nouse seisomaan. And say before God. Ja sano Jumalan edessä itsellesi. I'm going to stand before my friends. Minä aion seistä ystävieni edessä. And let them know that I decide for Christ.
Christ. Ja annan heidän tietää, että minä päätän ottaa Kristuksen vastaan. Keep getting up. Nouskaa vaan jatkuvasti seisaalleen. Right where you're at. Aivan siellä, missä istutte. If you're not right with God. Ellei suhteesi Jumalan ole oikeaan. You don't know that you're ready to go to heaven. Et tiedä olevasi valmis taivaaseen. Stand up right where you're Nouse at. Nouse seisomaan siellä, missä olet. Thank God for that. Kiitos Jumalalle siitä. That's what we've come here for. Sitä varten juuri olemme tulleet. Keep standing, please. Nouskaa vaan jatkuvasti seisomaan. Nudge your friend that's by you. Say, let's get up. We need this. Huomauta ystävällisi vieressäsi. Nouse ylös. Me tarvitsemme tätä. Young fella here with your lady friend. Nuori mies. Huomaa sinun tyttöystäväsi. If she's your sweetheart. Jos hän on sun rakastettu. You're not right with God. Ja sinun suhteesi ei ole oikea Jumalaan. Clasp her hand. Tartu hänen käteen. Say, honey, let's stand up. We need Sano, this. Sano, rakkaani, nouse ylös. Me tarvitsemme tätä. And stand in the presence of God. Nouse Jumalan kasvojen edessä. Let it be known that in a public stadium you decided for Christ. Tulko se tunnetuksi, että julkisella stadionilla sinä päätit ottaa Kristuksen vastaan. Hurry. Kiirehdi nyt. I'm waiting just a few minutes longer. Minä odotan vain muutaman minuutin vielä. To be sure that everyone is on your feet. Varmistuakseni siitä, että jokainen tässä tarpeessa oleva on noussut seisomaan. If you want to be included in this prayer. Jos haluat tulla mukaan tämän rukouksen kohteena. The presence of the Lord is filling this stadium. Herran läsnäolo täyttää tämän stadionin. How marvelous that in a public place like this you can be born again. Miten suuremmoista, että tällaisessa julkisessa paikassa sinä voit uudesti syntyä. Are you on your feet now? Oletko jaloillasi nyt? You ready for the prayer? Oletko valmis rukoukseen? All right, let us bow our heads. Hyvä on, painamme päämme. I'm going to pray. Aion rukoilla nyt. Now after I pray, do not sit down. Kun minä olen rukoillut, älä istu heti. Remain standing because I have some instructions for you. Vaan jää seisomaan, minulla on määrättyjä asioita sanottava sinulle. So after the prayer, do not sit down. Rukouksen jälkeen älä istuudu. I would like now to ask a Christian, someone who knows that you are saved, to stand by the side of each one who is standing now. Nyt pyytäisin, että sinä, joka olet kristitty ja tiedät olevasi pelastettu, nouse seisomaan tämän uskoon pyrkivän rinnalle tässä hetkessä, siellä just, missä olet. Just stand by their side. Nouse seisomaan hänen vierellensä. Quietly. Hiljaa vain. Do not bother them. Älä häiritse häntä. Do not talk to them. Älä puhu hänelle. Just stand beside them to let them know your faith is with them during the prayer. Nouse vain seisomaan hänen vierellänsä todisteeksi, että sinun uskosi on hänen kanssaan rukouksessa Quickly mukana. Now do that, please. Nopeasti tee se nyt. Stand by their side. Nouskaa heidän vierensä seisomaan. Let them know by that your faith as a Christian is with them to get right with God. Tulkoon now. Heille tunnetuksi, että sinun uskosi kristittynä on tukemassa heitä Kristuksen tielle tänä iltana. This is a wonderful moment. Tämä on ihmeellinen hetki. The angels in heaven are looking down upon this moment. Taivaan enkelit katsovat alas tätä hetkeä. Now you that are standing. Te, jotka seisotte nyt. Close your eyes. Sulkekaa silmänne. Put your hand over your heart. Ja laske kätesi sydämellesi. Because we're praying from our heart. Koska me rukoilemme sydämestä. And if you hear my prayer. Ja kun kuulet minun rukoukseni. Let the words of my prayer be uttered out of your heart. Anna minun rukousteni sanojen nousta kuin sinun sydämestäsi. Though you are silent, vaikka olet hiljaa. Let my words be your prayer from your heart. Anna minun rukoukseni olla sinun rukouksesi sinun sydämestäsi. All right, let us be very reverent. Hyvä on, olkaamme hyvin kunnioittavia nyt. O God in heaven, oi taivaan Jumala, look upon these who are standing. Katso näiden puoleen, jotka seisovat. Let the presence of Jesus Christ come to them now. Anna Jeesuksen Kristuksen läsnäolon ympäröidä heidät nyt. Come in your mighty power. Tule suuressa voimassasi. And impart new life to them now. Ja anna heille uusi elämä nyt. Blot out their sins forever. Pyyhi pois heidän syntinsä ikuisesti. And impart new life. Ja anna uusi elämä heihin. Oh Lord, how we rejoice. Oi Herra, miten me iloitsemme. Because you love them so much. Koska niin paljon heitä rakastit. That you went to the cross
for us. Että menit ristille meidän edestämme. And shed your blood. Ja vuodatit veresi. And died for their sins. Ja kuolit syntiemme tähden. Right now, Lord. Nyt juuri, Herra. These have stood to their feet. Nämä ovat nousseet jaloilleen. While their friends are looking at them. Samalla kun heidän ystävänsä tarkkaavat heitä. They stand alone before you. He seisovat yksin sinun edessäsi. And their action says, Jesus, I accept you now. Ja tämä heidän tekonsa sanoo, Jeesus, ota sinut nyt vastaan. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Let your peace come to them now. Anna sinun rauhasi tulla heille nyt. In some mysterious way, reveal yourself to them. Salatulla tavallasi ilmaise itsesi heille nyt. Give them joy. Anna heille ilo. Give them peace. Anna heille rauha. Give them purpose in life. Anna heille elämän tarkoitus. Let all their past be forgiven. Anna heidän kaikki menneisyytensä anteeksi. Break the habits of sin in their life. Ja Herra, poista synnin tottumukset heidän elämästään. And let a transformation take place in them. Ja anna muutoksen tapahtua heissä. So that these habits will not dominate them any further. Niin että nämä tottumukset eivät enää heitä hallitse. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. For the power of your presence does that now. Sinun läsnäolosi voima tekee sen nyt juuri. Bless them, Lord. Siunaa heitä, Herra. They are now being received into the kingdom of God. Nyt juuri heidät otetaan vastaan Jumalan valtakuntaan. They are my new brothers and my new sisters. He ovat minun uusia veljeni ja sisariani. And now they will walk hand in hand with you, Lord. Ja nyt he vaeltavat käsi kädessä sinun kanssasi, Herra. And they will know new peace. Ja he tuntevat uuden rauhan. And they will have fellowship with you. Ja heillä on yhteys sinun kanssasi. Oh, thank you for this new life. Oi, kiitos tästä uudesta elämästä. Thank you that it's come to them now. Kiitos, että se on tullut heille nyt. And from this night, ja tästä illasta, the world will look different to them. Maailma näyttää heille erilaiselta. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Stand by their side. Seiso heidän vierellään. Put your hand in theirs. Pane kätesi heidän käteensä. Take their hand in yours. Ota heidän käteensä sinun käteesi. And lead them through life. Ja johdata heidät läpi elämän. And walk with them. Ja käy heidän kanssansa. And ordain purpose and success in their life. Ja määrää tarkoitus ja menestys heidän elämälleen. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Thank you that you've done it. Kiitos, että olet tehnyt sen. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. While they stand in this great stadium. Kun he seisovat tällä suurella stadionilla. The angels of heaven are inscribing their names in the Lamb's book of life. Taivaan enkelit kirjoittavat heidät nimensä karitsan elämän kirjaan. How I thank you for it, Lord. Kuinka kiitänkään sinua, Herra, siitä. How glad we are for what you've done. Iloisia olemme siitä, mitä sinä, Herra, olet tehnyt. Bless them now. Siunaa heitä nyt. And may they never forget this sacred moment. Ja Herra, säilyköön tämä pyhä hetki heillä. When they stood alone in this stadium. Olkoon se heille kallina muistona, kun he seisovat yksin stadionilla. And they publicly decided for Christ. Ja julkisesti päättivät antautua Kristukselle. Now, Lord, they are saved. Nyt, Herra, he ovat pelastettuja. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Now, I want every person to repeat this out loud. Haluan, että jokainen henkilö toistaa tämän ääneen. Both Christians and those of you who are standing, who have just accepted Christ. Sekä kristityt, että te, jotka seisotte siellä, olette ottaneet Kristuksen nyt vastaan. Everybody say it together. Sanotaan kaikki tämä yhdessä. Say it out loud so I can hear you. Sanotaan se niin kovasti, että kuulen sen tänne. Together say it. Yhdessä sanotaan sen. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra. For salvation. Kiitos pelastuksesta. Kiitos pelastuksesta. Through Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen kautta. Jeesuksen Kristuksen kautta. Who died for our sins. Joka kuoli syntiemme tähden. Joka kuoli syntiemme tähden. Now we are saved. Nyt olemme pelastetut. Nyt olemme pelastetut. Christ is my life. Kristus on elämäni. Kristus on elämäni. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God bless you. Jumala teitä siunatkoon. Now this is what I want you to do. Tämän haluan sinun nyt tekevän. I have 3 points that I want to give you to lead a successful Christian life. Minulla on 3 kohtaa, joiden kautta haluaisin opettaa sinua elämään menestyksellistä kristityn elämää. Now listen closely. Kuuntele tarkoin. You that are standing. Seiso siellä nyt. Here's what I want you to do. Näin haluan sinun tekevän. Listen closely. Kuuntele tarkoin. We have an auditorium under this part of the stadium. Tämän stadionin osan alapuolella on sellainen halli. And I want to meet you there. Haluan kohdata sinut siellä. And I want to give you these 3 points for a happy Christian life. Ja haluaisin antaa sinulle nämä 3 tärkeää kohtaa, jotka johtavat onnelliseen kristilliseen elämään. Now, all of the ushers are ready to guide you there. Kaikki vahtimestarit ovat siellä valmiina teitä ohjaamaan sinne. And the Christian counselors will come with you there. Ja kristityt sielunhoitajat tulevat kanssanne sinne. So I ask you now. Pyydän siis sinua nyt. To leave your chairs. Että jätät sen paikkasi. Go with the usher or the counselor. Menet vahtimestarin tai sielunhoitajan kanssa. And come to this part of the stadium. Ja tule tänne osaan stadioniaan. You'll have to go out and down. Sinun täytyy mennä ulos ja alas. It will take you a few minutes to arrive there. Muutama minuutti menee, että pääset sinne. I want you to go now, please. Nyt pyydän, että heti sinne lähdet. And I will meet you there. Ja tulen sinne kohtaamaan sinua. And have more personal prayer with you. Ja rukoilen enemmän henkilökohtaisesti kanssasi. And have an opportunity to give you these 3 wonderful steps. Ja saan tilaisuuden antaa sinulle nämä 3 ihmeellistä askelmaa. Counselors, lead the way, please. Sielunhoitajat, osoittakaa tietä, olkaa hyvä. Ushers, help them out to the aisles, please. Vahtimestarit, näyttäkää heille tie sinne käytäville. From all over the stadium, come now, please. Kautta stadionin, tulkaa nyt. And in just a few moments, I'll be there to meet with you. Ja aivan hetken kuluttua tulen sinne teidän keskellenne. And I want to give you these 3 points that will help you. Ja annan teille nämä 3 tärkeää asiaa, jotka auttavat teitä. If you did not stand, ellet noussut seisomaan, and if you're not right with God, ja suhteesi Herraan ei ole oikea, please get up and go with the rest of them. Nouse ylös ja mene näiden toisten mukana. Children, go if you're not right with God. Lapset, menkää, ellei suhteenne Jumalaan ole oikea. Young people, go now if you're not right Nuoret, with God. Nuoret, menkää nyt heidän mukanaan, ellei suhteenne Jumalaan ole oikea. I'm waiting now for you to go. Odotan nyt, että te menette. And I will join you there in a few minutes. Ja tulen sinne luoksenne hetken kuluttua. And while you're going, ja sillä aikaa kun te menette, we're going to ask that this congregation sing, there's what amazing grace, or there's power in the blood. There's power in the blood of Jesus Christ. Ja sen aikana tämä koko seurakunta laulaa, löytyy voima. Please go now. Menkää nyt, olkaa hyvät.